No niin, nyt olen sitten arkeen tässä paluuta tehnyt tämän viikon aikana ja aloittelen tätä syksyä 2019 julkaisemalla videon, jonka olen koettanut jo ahdisti aiemmin saada julkaistua järjellisessä muodossa tälle Altti vaihteista historiaa kanavalleni YouTuben puolella. Mutta vihdoin ja viimein olen onnistunut pääsemään yli erinäisistä teknisistä ongelmista, joita olen kohdannut viimein omaan tätä kyseistä videonimistä tekelettä ladattaessa. Joten eipä muuta kuin aloitetaan siirtymällä romanien nimisen itä-eurooppalaisen maan historiaan 1970-luvun alkupuolelta eteenpäin. Ja mitä teillä tulee edes mieleen, arvoisat katselijat ja mahdolliset tilajani itäisen Euroopan mailla sekä samalla Mustanmeren rannalla sijaitsevasta valtiosta nimeltään Romania, joka tarkoittaa roomalaisten maata? No, moni vastaaja ainakin täällä Suomessa ei saa sanotuksi paljon mitään, sillä tuo valtio, jonka nimi tarkoittaa siis roomalaisten maata, ei ole koskaan ollut suosittu suomalaisten lomailijoiden keskuudessa. Ja tässä suhteessa Romania eroaa suuresti monista muista entisen itäblokin maista, kuten Unkarista, Tsekistä, Puolasta ja vaikkapa Bulgariasta, jotka kaikki ovat tulleet monille suomalaisille, minä mukaan luettuna, tutuksi jo monien vuosien aikana ja jo aikoina ennen itäblokin romahtamista moni suomalainen kävi matkoilla noissa edellä mainituissa maissa, mutta Romaniassa ei käynyt juuri kukaan ja edelleen tänä päivänä Romania on suuri tuntematon monille suomalaisille lomailijoille ja monille muillekin eurooppalaisille tänäkin päivänä. Kuinka asiat pääsivät etenemään niin, että tänäkin päivänä Romania on niin heikosti tunnettu valtio täällä Suomessa kuin monissa muissa osissa Eurooppaa, vaikka niin moni muu entisen itäblokin maa ei sitä ole? No, annan lyhyeksi vastaukseksi tämän viiden sanan tiivistelmän. Nikolai Sauseskun erittäin totalitaristinen hallinto. Hänen jyrkän stalinistista linjaa ja kiihkoileva isänmaallisuutta yhdistäneen hallintonsa vuosien 1965-1989 imettiin pesusienen lailla mallia Kiinan ja Pohjois-Korean tyyleistä, sananvapaus ja toisen ajattelu jyrättiin Romaniassa alas seurauksista välittämättä. Tuhansia sylivauvoja kuoli AIDS-tautiin, kansallismielisen ajattelun varjolla etnisiä vähemmistöjä kuten Unkaria, Saksaa sekä Romania, siis mustalaisiksi pitkään kutsutun kansan puhumaa kieltä, puhuvia ihmisiä sekä myös henkisesti ja fyysisesti vammaisia sorrettiin avoimesti ja työnnettiin pois julkisuuden valokeilasta häpeää tuntematta. Kansan talous romahti melko lyhyestä tasosta lähellä Euroopan pohjalukemia. Salainen poliisisekuritaatte oli romanialaisten kimpussa kovemmin kuin monet kaltaisensa organisaatiot muualla itäblokissa ja Romania alkoi 1980-luvun lopulla olla todellinen vastarinnan kiiski kaikkialaisten muutosten saralla, eikä enää kovinkaan ihailtu sellainen valtio. Käytännössä muiden Varsovan liiton jäsenmaiden tehden samoihin aikoihin muutoksia kommunistisen hallinnon alaisissa järjestelmissään. On siis selvää enemmän kuin siis, että paljon tuon joulukuussa 1989 teloitetun miehen syytä, että miksi tänäkin päivänä Romania on niin heikosti tunnettu valtio moniin muihin entisen itäblokin maihin verrattuna lomailijan silmiin katsottuna. Mutta mitkä tapahtumat johtivat aikanaan siihen, että Romania on maana edelleen se, mitä se on nykyään, eli naapuriensa varjoon jäänyt osa Eurooppaa? Vuonna 1965 maaliskuussa Nikolai Sauseskų, 47-vuotias aviomies, kolmen lapsen isä sekä entinen suutarin oppipoika nousi Romanian sosialistisen kansantasavallan päämieheksi, kun hänen edeltäjänsä George Gerhiu Dei menehtyi maksasyöpään, ja täten alkoi herra Sauseskun erittäin vaiheikas ja aina joulukuun loppuun vuonna 1989 asti kestänyt hallintokausi, joka voidaan jakaa aika lailla selkeästi kahteen erilliseen ajanjaksoon, vuosi 1965-1971 maltilliseen, mutta samalla hyvin itsepäiseen hallintoon, ja sitten vuosien 1971-1989 pystyssä olleeseen lähes hulluinen rajat ylittävän hallintoon, joiden viimeisinä vuosina Romania ikään kuin kilpaili Pohjois-Korean kaltaisin valtio Euroopan mantereella tittelistä Enver Hoxhan hallitseman Albanian kanssa.
voidaan nimittäin yksinkertaisesti todeta, että vuodesta 1971 asti Romania oli Euroopan kommunistisen blokin vähiten sulkeutuneimpia yhteiskuntia, jonka alueella esimerkiksi ulkomaalaisten radiokanavien kuuntelu ei juurikaan häiritty, romanialaiset saivat keskustella avoimesti ulkomaalaisten kanssa ja ulkomaalaisia lehtiä ja kirjoja sai hankittua täysin avoimesti. Mutta sitten kun Nicolae Ceaușescu ja hänen tuhorasti julkisuuden valokeilasta sivussa pysynyt Elena vaimonsa nousivat lentokoneeseen noihin aikoihin siis ja ottivat suunnan kohti kauko-itää, eritoten Kiinaa ja Pohjois-Koreaa, niin sitten asiat alkoivat muuttua paljon, siis todella paljon. Eikä romanialaisten huomispäivä näyttänyt enää samalta tuon historian hyvin jääneen kiertueen jälkeen. Tuon vuoden 1971 kesällä Ceaușescun pariskunta teki kiertueen 4 Aasian maahan, Kiinaan, Mongoliaan, Pohjois-Vietnamiin sekä Pohjois-Koreaan, joiden aikana tuon kyseisen pariskunnan maailman ja elämän katsomus muuttui melkoisesti, siis melkoisen paljon, noissa 4 kommunismin alaisessa Aasian maassa käynnin jälkeen. Ja aivan erityisesti tuon pariskunnan käynnit Kiinassa ja Pohjois-Koreassa aiheuttivat suuria muutoksia tavallisen romanialaisen jokapäiväiseen elämään. Kuinka niin? Kiinassa käynnin aikana Nicolae Ceaușescu ihastui Kiinassa tapahtuneen sosialistisen kulttuurivallan kumouksen aiheuttamiin muutoksiin Kiinan yhteiskunnan jokaisella osa-alueella. Sekä tavattuaan Kiinan itsevaltaisen johtajan Mao Zedongin, herra Ceaușescu oli mielissään siitä, kuinka rakastettu ja arvostettu mies herra Mao oli kiinalaisten silmissä. Lisää bensaa liekkeihin saatiin, kun Ceaușescut matkustivat Pohjois-Koreaan, jossa sosialistisen järjestelmän ote tavallisen ihmisen elämässä oli vieläkin vahvempi, ja Kim Il-sungia, Pohjois-Korean silloista johtajaa kohtaan osoittama tavallisen kansan arvostus johtajansa kohtaan ja tuolle miehelle kyhätty henkilökultti oli Kiinan vastaavia puitteita suurempi. Lisäksi rouva Elena Ceaușescu huomasi tuolla kiertueella, että hänellä voi olla paljonkin annettava oman maansa hallinnossa, eikä tyytyä vain rooliin johtajan vaimona, vaan olla yhtä näkyvässä roolissa miehensä rinnalla. Kun sitten Ceaușescun pariskunta palasi kotiin Bukarestiin, niin Romanian yhteiskunnan perusteellinen uudistus lähti käyntiin huomattavin ponnistuksin. Ulkomaalaisten radio-ohjelmien kuuntelu ja ulkomaalaisten lehtien lukeminen kiellettiin, ulkomailla matkustaminen kiellettiin samoin tavalliselta kansalta, Securitate, äsken mainittu Romanian salainen poliisi, alkoi kiristää otettaan kaikkialla Romaniassa ja muutenkin kaikki Nicolae Ceaușescun hallinnon alkuaikoina asettamat vapaamieliset uudistukset peruttiin. Romaniassa noiden vuosina tapahtunut sosialismin alaisen kulttuurivallankumouksen raamit saivat paljon vaikutteita Kiinassa vallalla olleesta maolaisuusaatteesta, kiinalaisen kommunismin versiosta sekä Pohjois-Korean jutsi-aatteesta, jonka yksi piirteistä on, tai eräitä niistä on, valtion täydellinen uudelleenrakentaminen ja täysin omin voimin hoidettava valtion ylläpito. Ja varsinkin tuota kyseistä jutsi-aatetta käsitteleviä pohjois-korealaisia kirjoja alettiin kääntää romaniaksi, ja niistä moni romanialainen alkoi ottaa oppia ja sisällytty ajatusmaailmaansa. Seurauksena tuosta kaikesta oli vuodesta 1989 joulukuun loppuun asti kestänyt sosialistiseksi maaksi hyvinkin totalitaristinen hallinto, jonka aikana Romanian ihan hyvässä kunnossa ollut kansantalous romahti lähes tyystin. Tavalliset romanialaiset alkavat kärsiä henkisesti ja fyysisesti, nähdä nälkää ja elää täydessä köyhyydessä sekä he päätyivät elämään jatkuvassa pelossa Securitaten Romanian salaisen poliisin varalta, josta kasvoi vuosien saatossa KGB:n ja Stasin kaltainen pelätty ja keinoja kaihtamaton sosialistisen hallinnon käsikassara. On sanomattakin selvää, että Romanian matkustaneiden ulkomaalaisten kanssa keskusteleminen kiellettiin siis tavalliselta työläiseltä, eikä ulkomaalaisia lehtiä ja kirjaa sekä esimerkiksi Coca-Cola-juomaa saanut ostettua mistään päin Romaniaa, ei ainakaan julkisesti siis, ja on aika lailla selvää, että Romaniasta kehittyi melkoisen sulkeutunut valtio, nykyäänkin olemassa olevaan Pohjois-Koreaan verrattava valtio Balkanin seudulla. Tuo kaikki äsken kerrottu herättää liuran mielenkiintoisia kysymyksiä alternative historia, history henkiä mukaillen. Mitä jos kaikki äsken selostettu Kiinan ja Pohjois-Korean mallien kopiointi ei olisi koskaan tapahtunut?
mitä jos Nikolaa Sausescu ja hänen Elena vaimonsa eivät olisikaan menettäneet todellisuuden tajuaan, eikä se henkilökultti, joka heidän ympärilleen luotiin oikeassa toteutuneen historian mukaan, ei oltaisikaan koskaan luotu. Mitä jos Romania ei olisikaan kepärtynyt itseensä, vaan olisi luonut itsestä hyvinkin toisenlaisen valtion Varsovan liiton jäsenmaiden joukossa, kuin millainen Romania oikeasti oli ja olisi jatkanut suhteita läntiseen maailmaan samalla linjalla kuin ennen kesä 1971 tapahtumia ja ehkäpä jopa syventänyt niitä. Ja mitä jos Romaniassa oltaisiin luovuttu kommunismista vuodesta 1989 täysin toisenlaisissa merkeissä kuin oikeasti toteutunut historia on meille opettanut. Jos kerran Romaniassa ei oltaisikaan alettu matkia Kiinan ja Pohjois-Korean mallia vuodesta 1971 lähtien, niin on mielestäni varsin todennäköistä, että Romania olisi pitänyt oviaan auki ulkomaalaisille turisteille naapureidensa Unkarin, Bulgarian ja Jugoslavian tavoin, jotka tulivat monille, muun muassa useille suomalaisille turisteille tutuksi silloinkin, kun Itäblokki oli pystyssä vuoteen 1989 asti. Jos kerran ulkomaalaisten kansakeskustelu ei olisikaan tullut kielletyksi vuodesta 1971 jälkeen, niin on aika lailla loogista ajatella, että ulkomaalaisten turisti olisi sallittu tulla Romaniaan täysin vapaasti ja tavallisten romanialaisten olisi sallittu tuossa tilanteessa keskustella vapaasti ulkomaalaisten kanssa vailla pelkoa joutumasta sekuritaatten tunnelmaltaan tukalaan kuulusteluun. Romanian alueella olleet Mustameren aurinkorannat olisivat täyttyneet kesäisin ulkomaalaisista, niin Itäblokin kuin myös läntisen maailman kansalaisista, romalaisten hallinnon aikaan liittyviä nähtävyyksiä esittelevien paikkojen lisäksi, ja myös Romanian pääkaupunki Bukarest olisi ollut kesäaikaan monien ulkomaalaisten, kuten vaikkapa joidenkin suomalaisten kohde kaupunkiloman ajaksi. Voidaan täten todeta siis, että kun kerran Romanian yhteydet läntiseen maailmaan pysyvät tässä vaihtoehtoisessa aikajanassa hyvässä kunnossa, niin on aika lailla selvää, että noilla hyvillä yhteyksillä olisi oma positiivinen vaikutuksensa Romanian kansantalouteen. Romaniassa yleinen elintaso olisi ollut 1980-luvulle tultaessa tässä vaihtoehtoisessa aikanassa todellista historian kirjoitusta paremmalla tasolla, ei tosi Romaniasta mitään entisen Länsi-Saksan talousihmettä olisi tullut, mutta ei Romania olisi ollut maana myöskään esimerkiksi Pohjois-Koreaan verrattava sellainen elintasonsa puolesta. Ei kovinkaan laajamittaista nälän ja kylmyyden tuntua olisi koettu Romanian maassa tämän vaihtoehtoisen aikajanan aikana, vuoteen 1989 mennessä. Tätä mieltä olen. Entä olisiko melkoisen pahan maineen saanut Romanian salainen poliisi kommunismin hallitsemisen vuosina ollut olemassa tässä kyseisessä vaihtoehtoisessa aikanassa? Eli siis kyse on sekuritaattesta. Kyllä olisi. Ja sekuritaatte, Romanian salainen poliisi tuohon historian aikaan, olisi edelleen ollut olemassa, mutta se ei olisi saanut samanlaista mainetta brutaalina Romanian sosialistisen hallintokoneiston osana kuin mitä oikeasti tavoitettunut historia on meille osoittanut siinä, missä KGB Neuvostoliitossa ja Stasi DDR:ssä sellaisen maineen saivat Itäblokin pystyssä ollessa. Myös runsaasti lapsia synnyttäneitä romanialaisia naisia olisi kylläkin palkittu mitalein valtion toimesta, mutta jos Romaniassa ei oltaisi alettu missään vaiheessa toimia Kiinan ja Pohjois-Korean malleja mukaillen, niin olen sitä mieltä, että romanialaisten naisten elämä olisi ollut aika lailla toisenlaista vuoteen 1989 asti, eikä sekuritaatte olisi vienyt kuukausittain lukuisia romanialaisia naisia lääkärin tarkastuksiin siltä varalta, ettei vähän käyttäisi ehkäisyä, eikä monen romanialaisen naisen elämä olisi mennyt taloudellisesti ja myös henkisesti tukalaksi, kun heitä ei olisi verotettu muita kovemmin, mikäli heillä jälkikasvua ei olisi ollut. Aivan erityiseen käsittelyn otamme tässä tekstissä, korjaan siis videossa, sen, että millainen mielikuva muulle maailmalle olisi
Romaniassa syntynyt, jos nikolausaseiskun ympärille ei oltaisikaan luotu minkäänlaista henkilökulttia, josta hän innoituksen sai, kuinkas muuten, Kiinasta ja Pohjois-Koreasta, jota hänen ympärillään ei ollut ennen kesä 1971, mutta jonka jälkeen sellainen hänelle pystytettiin. Ei lostelijaita, taidemaalauksia, ylistystä pulsoovia lauluja, massiivisia ihmisten kokoontumisia ja teatteriesityksiä eikä mahtailevia dokumentteja televisiossa hänen kunniakseen. Miten paljon erilainen persoona Nicolae Ceausescu olisi ollut kuolemansa asti tässä vaihtoehtoisen historian aikajanassa kansalaisten silmissä ja muistoissa ja suhteessa muihin Itäblokin maissa johtajina olleisiin henkilöihin? Ja jos kerran Nicolae Ceausescun ympärille ei oltaisikaan kyhätty minkälaista henkilökulttia, niin hänen elämän historiansa olisi jotenkin verrattavissa Romanian rajanaapurin Unkarin pitkäaikaisen johtajan vuodet 1956-1989 johdossa olleen János Kádárin maailmalle jättämänsä maineeseen, ja nyt siis puhumme miehestä, jonka kanssa Nicolae Ceausescu oli perin huonossa väleissä Romanian vainottua ankarasti maansa unkarinkielistä vähemmistöä. Ja János Kádár, jonka ympärille ei henkilökulttia luotu, teki pitkän hallintonsa aikana eräitä asioita samalla lailla kuin herra Ceausescu, kuten avattuaan Unkarin taloudellisen elämän ovia läntiseen maailmaan ja nostaen näin kansalaistensa elintasoa, ja Romania olisi ollut siis länsinaapurissa verrattava maa noina kylmän sodan loppupuolen vuosinakin vuoteen 1989 mennessä. Siis. Entä miten paljon erilainen kaupunki Bukarest, Romanian suurin kaupunki ja myös pääkaupunki, olisi ollut vuodesta 1989 mennessä, jos Nicolae Ceausescu ei olisikaan muuttanut hallintonsa tyyliä vuodesta 1971 eteenpäin, tehden maastaan Kiinan ja Pohjois-Korean kaltaisen yhteiskunnan? Jos Nicolae Ceausescu olisi jatkanut hallintoon vuodesta 1971 edeltävällä linjalla, niin on enemmän kuin todennäköistä, että koko Bukarest näyttäisi aivan toisenlaisilta kaupungilta, niin aivan erityisesti sen ydinkeskusta olisi kovin toisen näköinen. Jokainen tänä päivänä Bukarestin ydinkeskustassa nimittäin käyvä ei voi käytännössä olla huomaamatta kansantalo nimistä erittäin massiivista rakennusta. Pinta-alaltaan suurin rakennus Euroopassa ja toiseksi suurin koko maailmassa Yhdysvaltain Pentagonin jälkeen. Jossa nykyään siis tuossa palatsissa toimii muun muassa Romanian kaksikamarinen parlamentti, joka rakennettiin monipuolisesti kehittyneen sosialistisen yhteiskunnan rakentamisen nimissä, sekä siksi, että koska Nicolae Ceausescu halusi jättää itsestä massiivisen muistomerkin autoritäärisestä hallinnostaan tuleville sukupolville, ja tuon palatsin rakentamisen vuoksi lähes koko Bukarestin ydinkeskusta koki perusteellisen muutoksen, ja merkittävä osa Bukarestin kaupungin ja samalla Romanian historiaa tuhottiin kerta heitolla lekaa heiluttaen. Tuo kaupunki, joka tunnettiin ennen toista maailmansotaa lempinimellä Balkanin Pariisi, olisi aivan hyvin voinut olla sellaista sanan täydessä merkityksessä 1980-luvun lopulla, Nicolae Ceausescun aivan toisenlaiseksi tullen hallinnon etäessä viimeisiään. Ja moni länsimaalainen olisi tehnyt tuohon itä-eurooppalaisiin suurkaupunkiin lomamatkoja aivan toisenlaisella sykkeellä kuin mitä oikeasti toteutunut historia on meille kertonut ja opettanut. Ainakin yleinen hintataso olisi ollut turisteille selkeästi halvempi kuin vaikkapa mitä Pariisi olisi turisteille tarjonnut hintatason puolesta. Mikäli lisäksi Nicolae Ceausescun johtaman Romania ei olisi alkanut mennä eteenpäin valtiona Kiinan ja Pohjois-Korean mallia mukailen vuodesta 1971 eteenpäin, niin tuolla kaikilla tapahtuneella olisi ollut vaikutus, siis suuri sellainen, myös hänen Elena, vaimonsa ja lastensa tulevaisuuteen Romanian tulevaisuuden ohella. Merkittävässä osassa Nicolae Ceausescun ympärillä kyhätyssä henkilökultissa oli esillä hänen itsensä lisäksi myös hänen koko perheensä. Olen tutkimusten aikana löytänyt muun muassa internetin syöväreistä kuvan maalauksesta, jossa punaiselle pohjalle on maalattu kankaalle koko Ceausescun perhe, Romanian perhe numero 1. Jos kerran siis Romania ei olisi alkanut tehdä itsestään mitään Varsovan liiton sisällä olevaa
Pohjois-Korean kaltaista valtiota, niin tällöin, jos Nicolae Ceausescun ympärille ei oltaisi kyhätty mitään henkilökulttia, niin ei myöskään hänen Elena-vaimonsa ja lastensa ympärille sellaista olisi koskaan tullut olemaan. Tällä olisi ollut suuria vaikutuksia siihen, millaisen jälkimaineen Elena Ceausescu olisi itsestään Romanian kansalle ja koko maailmalle jättänyt. Mikäli hänen ympärilleen ei oltaisi kyhätty mitään henkilökulttia viittavaa, kuten ei mihellekään tässä vaihtoehtojen historian aikajanassa, niin millaisena persoonana Elena Ceausescu sitten muistettaisiin tämän päivän Romaniassa ja muutenkin maailmalla? Mitä luultavimmin hänet muistettaisiin Romanian pitkäaikaisen johtajan vaimona, valtion ensimmäisenä naisena ja kolmen lapsen äitinä ja siinä aika lailla kaikki. Elena Ceausescun jättämä muisto itsestään historian kirjoihin olisi ollut jokseenkin samanlainen kuin millainen on ollut lähes kaikkien muiden kommunistijohtajien vaimojen rooli miehtensä rinnalla. Silloin täällä on julkisuuden valokeilassa esiintymistä ja kukkien vastaanottamista pieniltä lapsilta, eipä paljon muuta. Ei henkilökulttia eikä jumalattaren asemaan kohottamista ja miehensä manipulointia valtion hallitsemiseen liittyvissä asioissa, johon hänen tiedetään syyllistyneen, vaan taustalla pysymistä aina kommunismin romahtamiseen Romaniassa ja valtaosassa itäistä osaa Eurooppaa vuoteen 1989 asti. Jos kommunismi siis olisi romahtanut Romaniassa ilman sisällissodan syttymistä sekä Nicolae ja Elena Ceausescun teloittamista, niin on mitä todennäköisintä, että Valentin, Niku ja Zoya, heidän yhteiset lapsensa, kaksi poikaa ja yksi tytär, olisivat saaneet todistaa isänsä ja äitinsä kuolemaa aivan muissa olosuhteissa kuin vankityrmän televisiosta vanhempiensa teloitusta seuraten, eikä heidän olisi tarvinnut hävetä vanhempiaan yhtä paljon kuin mitä oikeasti toteutunut historia meille opettanut. Mutta sitten otamme käsittelyyn sen, että miten Romaniassa olisi kommunistinen hallinto romahtanut muodosta 29 tässä vaihtoehtoisen historian aikajanassa. No, aivan toisenlaisten käänteiden kautta, sanotaan heti näin. Kuvitellaanpa nyt siis, että jo selvästi ennen joulukuun loppuun 1989 Nicolae Ceausescu oivaltaa ehkä jo syksyn 1989 aikana, että Romanian kansa on saanut kommunismin sisällöstä tarpeekseen ja vaatii äänekkäästi muutosta muiden itäisen Euroopan maiden lailla. Sen sijaan, että Romanian asevoimat, joiden asema Romanian yhteiskunnassa oli tuhon aikaa näkyvämpi kuin monissa muissa itäisen Euroopan maissa, olisivat aloittaneet tulitaistelun sekuritaattia Romanian salasta poliisia vastaan, niin sittenkään laukaustakaan ei ammuta, ei sekuritaattien eikä Romanian armeijan taholta, ja muutokset alkavat rullata Romaniassa vailla verenvuodatusta ja sisällissodan syttymistä. Tällä on huomattavia vaikutuksia siihen, että miten Romaniassa olisi siirtyminen kommunistisesta järjestelmästä vapaaseen demokratiaan tapahtunut ja millaisissa merkeissä. Ceausescun pariskuntaa ei olisi teloitettu ja eikä heidän lapsiaan olisi viety telkien taakse, vaan Nicolae Ceausescu olisi luovuttanut Romanian päämiehen tehtävän Ion Iliescule, entiselle kakkosmiehelleen, ja josta tuli Romanian päämies myös oikeasti toteutuneen historian mukaan vailla väkivaltaisia tapahtumia tässä kyseisessä vaihtoehtoisessa aikajanassa. Koittaa vuosi 1990, jonka aikana Romaniasta tulee länsimaiseen tapaan toimiva parlamentaarinen demokratia johtajan Ion Iliescu, ja Nicolae Ceausescu seuraa tuota kaikkien muutosten sarjaa sivusta vaimonsa Elena vierellään. Koska tässä vaihtoehtoisen historian aikajanassa Romaniasta ei ole tullut mitään Varsovan liiton sisäistä Pohjois-Korean kaltaista maata, joka kansantalous olisi lähennellyt Euroopan pohjamutia ja jossa kansa asevoimia myöten olisi alkanut vihamaan johtajaansa, vaan sen sijaan Romaniasta olisi tullut vuoteen 1989 mennessä ainakin jossain määrin vapaa maa, niin on aika todennäköistä, että ainakin jonkinlaiset rikosoikeudelliset toimet olisivat Nicolae Ceausescua kohdanneet, mutta kuolemaan häntä ei olisi
todennäköisimmin tuomittu. Sitä, miten hän olisi loppuelämänsä viettänyt, en osaa sanoa, mutta ainakin syrjässä elämistä ja pois julkisuuden valokeilasta läheistensä ympäröimänä olisi herra Ceausescu loppuelämä ollut, jollain hänen imissä olella asunnolla, joita hänellä ja hänen perheellään useita oli ympäri Romaniaa. Mitä todennäköisimmin Nicolae Ceausescu olisi kuollut jossain 90-luvun loppupuolen ja 2000-luvun alun välillä, joten tässä aiheessa on hyvä käsitellä sitä, millaisissa merkeissä Romanian kansa olisi häntä muistellut ja millainen hänen maineensa tänä vuonna 2019 olisi tässä vaihtoehtoisen historian aikajanassa. Uskon ainakin omasta puolestani, että jotakuinkin samaa uskoisin, jotain sellaista uskoisin kuulevan tänä päivänä romanialaisten suusta, että monille romanialaisille olisi Ceausescun kuolema ollut tässä vaihtoehtoisessa aikanassa aidosti suuri menetys, koska tässä vaihtoehtoisen historian aikanassa Romania olisi pidetty erillään Neuvostoliiton suorasta määräysvallasta, kuten esimerkiksi Prahan kevään tukahduttamisesta vuonna 1968, ja samalla kansan olot olisivat olleet ainakin taloudellisessa mielessä ihan siedettävällä tasolla, kun läntiseen maailmaan olisi luotu hyvät ja samalla molemmille osapuolille toimivat taloudelliset suhteet, eikä sekuritaatti Romanian salainen poliisi tuhon aikaan olisi ollut samanlainen kansan pelkäämä organisaatio kuin oikeasti toteutuneessa historiassa. Olivat nuo surjat olleet kommunismista miten mieltä tahansa, niin Ceausescun kuolema olisi ollut heille suhteellisen hyvän aikakauden lopullinen loppu. Lopputiivistelmän sanoina voimme todeta näin loppuun nämä kyseiset sanat. Nicolae Ceausescu oli pohjimmiltaan vaatimatonta ulkoasua suosinut ja usein yksinäisyyttä tuntenut mies, jolla oli uskollinen vaimo ja 3 lapsensa äiti rinnallaan, kun kuolemaan asti sanan täydessä merkityksessä. Hänen johdollaan Romaniasta olisi voinut kehittyä valtio, joka olisi vetänyt läntisestä maailmasta kauppamiehiä ja turisteja puoleensa sankon joukoon rautaesiripun itäisellä puolella olemisesta huolimatta, ja jonka siirtyminen kommunismista vapaaseen länsimaiseen demokratiaan olisi tapahtunut paljon kiputtomammin, valtion elintason ollessa myös todellisen historian kertomaa korkeampi. Tehtyään kesällä 1971 kiertueen Kauko-idän maihin, erityisen Kiinan ja Pohjois-Koreaan, hänen visionsa sen suhteen, että miten hän johtaisi Romaniaa, muuttui melkoisen paljon, ja lopputulos on hyvin luettavissa ja nähtävissä monissa hänen hallintoaan käsittelevissä historia-aiheisissa teoksissa, niin kirjallisuuden kuin myös internetin puolella. Toisinkin olisi siis voinut mennä, on siis tämän videoni ydinajatus. Romania on karusta lähihistoriastaan huolimatta hyvin mielenkiintoinen maa, alkujaan syrjäinen osa Rooman valtakuntaa ja tuohon entisen Itäblogin valtioon, jossa osataan paremmin ranskan ja italian kieliä kuin vaikkapa venäjää, ja jonka pääkaupungissa Bukarestissa olin kaupunkilomalla eräänä viikonloppuna syksyllä 2017. Ja yleisesti ottaen vihdyin oikein hyvin, ja pidin näkemästäni tuon kaupungin kadulla, jota edelleen voi Balkanin Pariisiksi kutsua, ja jonka näköisiä arkkitehtuurisia rakennelmia näin vähän siellä sun täällä, tosin en ihan Eiffel-tornin näköistä rakennelmaa Bukarestista löytänyt, mutta yleisesti vihdyin olla ja hengittää noissa osissa Eurooppaa, jonka kadulla sain kuulla puhuttavan kieltä, joka kuulostaa paljon enemmän italialta kuin vaikkapa venäjältä. No niin, nyt olen jo ja viimein saanut kasaan videon tästä aiheesta, jonka aiemmat kokoamisen kerrat, 2 kappaletta kaiken kaikkiaan, eivät oikein onnistuneet teknisistä ongelmista johtuen, ja täytyy myöntää, että kovinkin tyytyväinen olen tässä ja nyt toteuttamani lopputulokseen. Ja myöskin tulevina viikkoina pyrin saamaan kasaan laadukkaita videonimisiä tekeleitä. Annan sanani siitä Meitsin Althi-taholta. Joten eipä tässä muuta kuin tupetellaan lisää ensi viikon aikana uuden videonimisen tekeleen äärellä.
kiitoksia oikein kovasti katsomisesta ja kuuntelemisesta. Ja lisäksi totean, että moikka moi ja vielä kerran moi teille kaikille katsojille ja mahdollisille tilaajilleni.